Meillä on Pro Silva 910 Naarvan risu päällä työn alla ja siinä on Motometin mittalaite ollut ja se ilmeisesti takkuaa nyt. Ja se me päivitetään ja samalla kun tässä ollaan koneen ääressä, niin laitetaan myöskin kuormaimen ohjaus tästä uusiksi. Näissä tämä peruskoneen ja kuormaimen ohjaus on parkkerin kautta. Tämä on ilmeisesti vain kartta PC täällä ja tämä Sunitin näyttö on Motomiti PC-näyttö. Ja nyt kun mittalaite uusitaan, niin tämähän lähtee pois ja korvataan se uudella näytöllä. Mutta sitten täällä on tämä vanha parkkerin näyttö, niin tämän kautta on kuormaimen ohjaus sekä koko runkokoneen ohjaus ja kaikki polttoaineanturit, öljynmäärä, lämpötila-anturit, moottorin ohjaus. Semmoiset tulee täältä parkkerin kautta. Ja kun Pro Silvasta on kyse, niin tuo ajovoimansiirron ohjaus on sieltä kanssa. Ja tämä näyttö on vähän semmoinen pahamainen, että se jos menee mykäksi, niin koko kone menee mykäksi. Niin näitä tulee aika paljon vaihdeltua. Nyt kun laitetaan vaan kuormaimen ohjaus uusiksi, niin me jätetään tuo vielä toistaiseksi, koska se vielä on tuo parkkeri pysynyt hengissä, niin ei me lähdetä toimivaa konetta raatelemaan. Mutta pidetään huoli siitä, että jos joku päivä tuo parkkerin näyttö mykistyy, niin mahdollisimman pienellä vaivalla pystytään koko alustankin ohjaus laittamaan uusiksi. Se ei ole enää siinä vaiheessa iso vaiva. Ja nyt kun laitetaan kuormaimen ohjaus tuon mittalaitteen kanssa uusitaan, niin se on varsin näppärä. Me säästetään asennustyötä siinä. Johtojen määrä hytistä vähenee, kun laitetaan tällä kahvassa kiinni olevilla nappuloilla laitetaan tuo mittalaitteen ohjaus näihin. Ei tarvii erillisiä hyttimoduleita tonne laittaa, koska nämä kahvat toimii hyttimodulivirkana. Tässä on muuten tuo kuormaimen venttiili. Ja 9-lohkoinen venttiili, josta puomille meillä menee ainakin tuosta 6 lohkoa kuormaajalle, 7. Onko ohjaus tullut täältä vai tuolta toisesta koneesta? Me nyt katsotaan se vielä lävitte. Mutta suuri osa näistä johdosta nyt uusitaan. Niin täällä nyt sähkökaappiin parkkeriboksi vielä toistaiseksi jää tänne. Mutta sitten Motomitin moduulit tästä nämä molemmat, niin ne otetaan kokonaan pois, siistitään kaapeleita, tänne tulee varsin paljon lisää tilaa. Ja näiden moduuleiden tilalle nyt meillä ei tulekaan yhtikäs mitään, koska me uusitaan ne kahvat myöskin, niin kahvat toimittaa näiden virkaan. Se on ihan siisti tapa tehdä tämmönen. Silloin kun kuormaimen ohjaus ja mittalaite uusitaan, niin komponentit vähenee ja sitä mukaan, toivon mukaan luotettavuus kasvaa koneessa. Sitten tietenkin uusitaan puomikaapelit, venttiilikaapelit, mitä näitä nyt on. Ja Naarvan risukoura, siinä on rullasyötöt, pituusanturi, veitsikatkaisu, kuulemma katkaisee 28 senttiä asti. Varsin näppärä koura. Ja täällä on nyt Motomitin tää kouramoduuli. Rasian kyljessä oli Keslan tarra. Veikkaisin, että tässä koneessa on aikaisemmin ollut Keslan koura kiinni. Ja siinä vaiheessa, kun tämä narvalainen on tähän laitettu kiinni, niin on Keslasta otettu aivot ja kytketty tähän. Eli kone ei tiedä edes, että meillä täällä tämmöinen narvalainen onkaan toiminnassa. Niin nyt me otetaan tämä moduuli tästä pois. Tämähän se tietenkin se yleisin on, mihin niitä vikoja tulee. Mutta voi tulla tonne hytin päähänkin. Niin tämä me otetaan pois, uusitaan kaapelit, vaikka suuri osa näistä on hyvässä kunnossa, mutta katsotaan, että kaikki on hyvässä kunnossa. Uusitaan ne ja sitten pistetään virtoja päälle ja yritetään saada kone pelittämään. Projekti vähän suurenenkin tässä. Päätettiin, että otetaan tai kun tarkoitus oli äsken, mitä puhuttiin, että kuormaimen ohjaus uusitaan ja muu parkkerijärjestelmä jää tuohon jäljelle, niin eihän se tietenkään onnistunut. Niitä parkkerin ohjauskahvoja ei saanutkaan tuosta järjestelmästä irti, kun ne luki polkimen tietoa ja muita nappitietoja ja lähetti sitä väylässä eteenpäin. Niin käytännössä jos ne kahvat halusi ottaa irti, niin se tarkoitti koko aikanin ottamista irti, niin koneomistaja sitten päätti, että tehdään niin tehdään sitten niin. Aikaisemmin oli suunnitteilla, että laitetaan mittalaite uusiksi
ja kuormamme ohjaus uusiksi, niin nyt tähän lisäksi tuli sitten käytännössä koko alustakone vielä sen lisäksi. Polttoaineanturi, hydööljyanturi, lämpötila-anturit, ajaminen koneella, runkolukot, seisontajarrut, ovikytkimet, kaikki mitä nyt koneessa on, niin kaikki ne laitetaan uusiksi. Kyllähän se onnistuu, se on vaan tekemistä. Päivän verran tuli lisätyötä ainakin. Sähkökaappi on jo varsin tyhjä, sieltä on kaikki Motomitin moduulit ja Parkerin moduulit revitty pois. Ja lähden tuosta kohta sitä kytkemään. Nämä ProSilvan koneet on todella hienoja ja kovia kulkemaan. Näissä ei ole erikseen hydrostaattia ajossa, vaan se ajo tulee tästä samasta hydrauliikasta, tai samasta työhydrauliikasta, eli käytännössä yksi pumppu tuossa koneessa. Niin. Täällä mulla on jo piuhoja mennyt vaihtoon. En ole vielä niputtanut mitään, nippusi täällä kiinni, koska haluan päästä testaamaan konetta, katsoa kaikki liikkeet lävitte, että piuhat on oikeissa paikoissaan. Ja sen jälkeen vasta sitten niputan ja laitan kotelot kiinni. Ettei tarvitsisi tehdä moneen kertaan samoja asioita. Seuraavaksi käyn ohjaamon kimppuun vaihtamaan kahvoja, vaihtamaan näyttöä. Homma jatkuu. Ja jo 3. päivä tämän koneen ääressä tästä käynnistynyt ja kyllä se valmistuu, mutta kyllä se paljon myös ottaa aikaa, kun tällaista tekee. Eiliseltä meni varmaan puoli päivää meni siihen, että selvittelin täällä, että mikä piuha menee mihinkin ja polttoaineanturit, millä käyttöönnittelijä toimii, minkälaista signaalia sieltä tulee. Tämmöisiä hommia meni hirmuisesti aikaa, kun ilmeisesti konevalmistajalta itseltään ei löydy oikein minkäänlaisia johtosarjoja tai dokumentaatiota tästä koneesta. Ainakin niin he sanoivat. Joo, mutta ei se nyt haittaa. Kerran kun tutustuu, niin sittenhän sen tietää. No niin, hip heijakkaa. Ensimmäistä kertaa sain jo ulos tuolta hallista tämän koneen. On vähän säätämistä, kuormaja toimii ihan hyvin. Siinäkin oli pumppuaktivoinnissa omat jepponsa. Siellä oli varsin yleisesti yksi kela, jolla aktivoidaan tuo pumppu. Sen etsimisessä oli oma vaivansa. Harmi, kun tehtaalta ilmoittivat, että koneeseen ei ole olemassa hydekaavioita tai sähkökaavioita. Tai niin minä ainakin ymmärsin. Hämmästyttävää, että se kuuluu, mutta pitää siihen uskoa, niin sitten piti tutkia kaikki nuo että mikä letku menee minnekin ja mikä piuha menee mihinkin. Et kuormeja liikkuu jo, konekin liikkuu. Jarrujen kanssa tappelin tuossa pitkään. Niin tuosta laitetaan suunta päälle, nyt ajopolkimelta niin liikkuu eteenpäin. Näin. Ja silloin kun ajetaan, niin oikea kahva toimii ohjauksena. Näin ikään. Ja suunta taaksepäin, kun ne lähtee sinne. Nyt mä ajan nopealla alueella. Vauhtia löytyy varmaan niin paljon, että konekin sammuu, jos tässä lähtee polkaisee oikein kunnolla. Ainakin jurnauttaa. Laitetaanpa hitaampi alue. Inhottava LS-resonanssi, mutta se ei haittaa meidän menoa. Kyllä, hidäsaluekin toimii. Ja sen verran pehmeästi rullaa kone, että kyllä jarrut on auki. Niin kuin pitää ollakin. Sitten minä säädän nää kuormaajan liikkeet ja ajoliikkeet sieltä. Täällä on mukava ajalla ja sen jälkeen lähden pohtimaan narvaa, että miten se saadaan pelittämään. Tällä hetkellä sinne ei tule vielä edes paineita. No niin, kokeillaanpa vähän sen, miten koura toimii. Meillä ei oikein ole mitään hyviä testipuita muuta kuin tästä risukasasta. Mutta toisaalta ihan samalla tavalla nämäkin toimii testipuina kuin kaikki muutkin. Eli Narvan kourassa on vähän hassusti nuo moniotepihdit on tossa. Aina kun tiltti on alhaalla, niin nuo
moniointipihdi täytyy pitää auki, että puuta pystytään syöttämään. Meillä on varmaan vielä vähän säädettävä näissä paineissa. Hetkinen. Tilttiä alaspäin. En minä osaa vielä ajaa. Väärään suuntaan meni. Tää on nyt laitettu sillä tavalla, että samasta nappulasta menee katkaisee veitsi, kun mitä koura menee kiinni, eli peukalota. Jos mä vaan ihan varovasti käytän, niin se availee kouraa, mutta jos kiinnipäin laitan varovasti, niin menee koura kiinni, ja sitten jos painan nappulaa ihan pohjaa, niin veitsi katkaisi. Sitten syötettäisiin ja katkaistaisiin uudestaan, viiäpä sitä vähän tonne päin. Hyvin menee poikki. Joo. Mistäköhän me saatais ihan kunnon puita? Oikeita puita niin sanotusti. Kaadettavaksi. Pystyis moniote-ominaisuutta vähän harjoittamaan. Siitä nousee koura. Siitä. Joo, ja pystyy painotti poikki. Painaa tosta pitkään. Noin. Joo. Ja sä voit karkea sitten mennä, mutta runko tohon kivien päälle. Kaadetaan se siitä. Noin. Ja jos mä tähän yritän karsia sen, niin... Karsi siihen vaan nosta sitten kato kouralan sivuun tosta. Nonne. Vähän niinku autotietä käytetään aina silloin kun on pari. Karsia tuntuu menevän hyvin. Joo. Kevyesti syöttää. Joo. Ja sitten se aina katkaistaan. Niin on sillä poikki tuolla. Millä se katkaistiin? Joo. Aina tällä peukalolla. Joo. Katsotaan minkä verran sun täytyy painoa siitä kun sä... Se on ihan pienellä painalluksella pelkät käpälät meni. Joo. Ja yhtään suuremmalla menee myös rullat. Joo. Ja sit jos aivan pohjaan laittaa, niin sit veitsi käy. Nyt menee poikki, joo. Mene tohon tien suuntaan, sit voi tänne päin tästä. Siihen niin, joo. Siihen. Joo. Oikein hienosti. No niin, etsitään joku kuusi. Kuinka usein sä suunnittelet tuon kouran rasvaus? No kyllähän ne taitavat yleensä sanovat, että kerran päivässä. Niin, mutta väliin joku tekee, että kun tehdään 2 tuuria, ne vaan kerran Niin. Kai se on vähän semmonen mielipideasia. Ei sitä liikaa voi ikinä rasvata. Että... Ei voi. Saiko tuolta keskeltä tuota isompaa kuusta katso tuolta? Meinaatko, että noita kaikista isoimpia? Niitä mahtaisiko mennä semmonen? Kokeillaan. Joo. Haetaan vähän rajoja. Joo. No niin, eli nostan tiltin pystyyn. Keltaisella ylhäälle. Joo. Sitten viedään se tonne. Tämä puu tuolta. Joo, sitä puuta tarkoitan. Niin. Hauska nähdä, että... Riittääkö? Ja. Mä en terästä tiedä, miten kun tuo terä on. Ja jos sä painat sitten... Pikkusen kun paino tosta, niin se nappaa puusta kiinni, ja jos ihan pohjaan painan, niin se katkaisee. Joo. Voidaan painaa pohjaan. Tuleekohan teille nyt kaikkia paineita tästä koneesta? 250 pitäisi olla painetta kourassa. Saadaanko me painemittari haettua? Katsottua, että tuleeko sieltä kuinka paljon pummuttua. Ei yhtään kuormita. Mittari mukana? Ei mulla oo, eihän mä tietenkään muista sitä. No on se tuolla aika iso puukin toi kyllä, mutta onko se niin jäinen, että... Tietenkään kun sinne ei litroja mene, niin me ei tosta äänestä kuulla ollenkaan. Että... Ei. Pitääköhän mun soittaa Rainelta, olisiko se kotona? Se ei oo mun tuossa vartin ajomatkan päin, jos se on kotona. Joo, ei oo. Kato, meni. Kaara tonne eteenpäin. Mutta ei jaksa myöskään nostaa puomia lähemmäs. En mä tiedä, se voi kyllä ihan normaalisti. Ja voit karsia siihen. Ei se taida tästä jaksaa. Jakso. 10, 20, lähempänä 30 senttiä. No kyllä reippaasti. Tai tuo oli semmonen, joka se ei saanut kertakatkaisua poikki, mutta täällä sai ja tämä on jo... no tuo on 20 vähäsen päälle. Menee niinku ohjekirjan mukaan, niin se katkaisu vahvempi kuin tyvestä.
No nyt on 4 päivää tässäkin meni, mutta nyt on Pro Silva ja Narvan koura saatu tehtyä. Tähän tosiaan kertauksena niin kaikki tehtiin uusiksi. Siinä isäntä nyt testi ajaa tuota konettansa. Narvan ohjauksessa oli vanha motomitti, niin se on nyt korvattu. Samoin myöskin sitten Pro Silvan runkokoneen ohjauksessa ollut parkkerin aikani, niin se on nyt kokonaan korvattu. Eli siinä meni, aikani hommassa meni kuormamme ohjaus uusiksi ja koko ton rungon ohjaus, eli ajo, jarrut, pomppujen aktivoinnit, polttoaineanturi, hydrauliöljyanturi, lämpöanturit, kaikki tämmöiset niin luettiin uusiksi ja ne näkyy tuossa näytöllä nyt. Eli tämmönenkin asennus on tehtävissä. Aikaa meni vähän enemmän kuin suunnittelin, 4-kertaisesti. No ei, no tuplana meni se aika mitä suunnittelin, mutta ei sitä pysty ikinä tietämään, että välillä on vaikeuksia ja jos ei tiedä mihin piuha johtaa eikä ole kaavioita, niin sen selvittämisen menee oma aikansa. Mutta kerran kun sen selvittää, niin sit se on selvitetty. Pistäkää kanavaa tilaukseen. Viestejä siitä minkälaisia videoita haluatte ja mielipiteitä tästä. Jos teillä on samanlaisia koneita tai muuta vanhoja koneita, jossa sähköt reistaa, niin viestiä tänne päin tai soittakaa. Kiitos, hei!